Hyvä puoluekokous, väki. Seuraavaksi meillä haastattelussa puheenjohtajaehdokas Jan Vapaavuori. Jan, tervetuloa Lahteen. Sama kysymys kuin muillekin ehdokkaille, miten matkasi Lahteen sujui? Aivan loistavasti. Lahteen on aina kiva tulla ja meillä on myös tämmöinen hyvin tyypillinen, perinteinen, kiva suomalainen kesäkeli. Että mikäs tässä? Huomenna on ratkaisun päivä. Miksi uskot voittavasi tämän kisan? Mä uskon, että vaikeana aikana, jolloin Suomi voi huonosti, jolloin Suomen talous on aidosti isossa ahdingossa, me tarvitaan isolle kansanliikkeelle sellainen puheenjohtaja, jolla on laaja-alaista osaamista, syvällistä ymmärrystä talouspolitiikasta, yhteistyökykyä, kykyä herättää luottamusta ja ennen kaikkea henkilöä, joka on tämän kansanliikkeen kasvatti ja sitä kautta aidosti sitoutunut tähän työhön. Millä tavalla kokoomus muuttuisi johdollasi? Kaikki puheenjohtajat tuo jotakin uutta, mutta sekin tapahtuu pikkuhiljaa. Kaikki me olemme erilaisia ja kaikki me olemme erilaisia kuin Jyrki Katainen. Aatteellisella puolella meillä ei ole syytä mihinkään isompaan aatteelliseen reivaukseen. Olen itse todennut kampanjan aikana, että haluaisin pistää vielä enemmän painoa sivistykselle. Uskon, että vain osaamisen, koulutuksen kautta yksittäisille ihmisille voidaan luoda eväät pärjätä muuttuvassa maailmassa. Uskon siihen, että Suomen kaltainen maa ei voi rakentaa strategiansa millekään muulle kuin sivistykselle. Olen halunnut myös korostaa luottamuksen merkitystä. Sitä, että politiikan tärkeimpiä tehtäviä on luoda toivoa, mutta toivo pitää perustua johonkin ja minulla se perustuu luottamukseen. Ja sitten taas puolestaan luottamus perustuu ihan konkreettisiin tekoihin. Jos verrataan 10 vuoden takaiseen puoluekokoukseen Seinäjoella, mikä on samanlaista ja mikä on eri tavalla tällä kertaa? Moni asia on samalla lailla. Ennen kaikkea se, että meillä on aktiivinen, innostunut, osaava, monipuolinen kenttä kokoontunut paikan päälle tekemään isoja ratkaisuja kansanliikkeen tulevaisuuden kannalta. Se on eri lailla, että silloin Suomi oli vahvassa noususuhdanteessa, Nokia oli voimissaan, BKT kasvoi, rahaa tuli ovista ja ikkunoista ja kaikilla meni hyvin. Ja sitten toisaalta se, että me olimme siihen aikaan oppositiossa. Et kyllä tämä 10 vuodessa on tapahtunut paljon ja elämme nyt ihan eri aikaa kuin silloin. Minkälainen olisit oppositiojohtajana, jos sellainen tilanne jossain vaiheessa tulisi vastaan? Ei kokoomus tule olemaan oppositiossa seuraavaan 50 vuoteen. Onko sinulla veikkauksia, ketkä kaksi ovat toisella kierroksella tässä vaalissa? Minulla on sellainen veikkaus, että joko Alex Stubb tai Paula Risikko on siellä minua vastassa. Ja sitten vielä viimeinen kysymys. Jos sinut valitaan puheenjohtajaksi ja pääministeriksi, millä tavalla päiväsi alkaa maanantaina? Maanantaina se alkaa todennäköisesti. Silloinhan ei olla vielä pääministereitä, vaan ollaan vasta puolueen puheenjohtajia. Se alkaa todennäköisesti kahdenkeskisellä, pitkällä, tiukalla ja vaikealla neuvonpidolla Antti Rinteen kanssa. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta, Jan Vapaavuori, ja onnea matkaan. Kiitos.